En mä tiedä, mutta mä luulen, että editoijille jää aika paljon työmaata. Moro Suomi ja Matti Hylje tässä. Vieraanani on tänään Imi Raskanius, ohjaaja. Moi. Ja käsikirjoittaja. Sinulla on tulossa joku uusi sketsiohjelma. Haluatko hieman kertoa siitä? Joo, me ollaan nyt lähdetty tekemään tämmöistä koko kansan viihdeprojektia tässä näin hyvällä porukalla. Kasattu ykkösketju mukaan. Ja Aivan, onko tämän tarkoitus tulla milloin ulos? siinä helmikuun puolivälissä. Onko tästä tarkoitus tehdä joku pitempi sarja vai onko kenties yksiosainen läjäys? No siis me ollaan lähdetty tämmöiseen pilottijaksoon, lähdetään liikenteeseen ja katsotaan miten tää lähtee lentoon. No niin, Matti Hylje. Me ollaan tässä 5 minuuttia ennen Moro Suomen alkua, niin mitä sä yleensä valmistaudut näihin suoriin lähetyksiin? Tiedätkö, mä en oikeastaan valmistaudu mitenkään muuta kuin aamukahvi, sitten mä vedän housut jalkaan ja sitten studiolle. Okei. Sä oot kuitenkin Suomen suosituin henkilö tällä hetkellä, että yli 3 miljoonaa katsojaa joka aamu. Niin mikä on sun suosion salaisuus? Tämä on varmaan tämä, jos jollain tapaa, kun on syntynyt tähdeksi, niin ihmiset tykkää. Kaikki pienet maanmatoiset suomalaiset niin tykkää tämmöisestä itsevarmasta ihmisestä ja varmasti siinä joku salaisuus piilee. En keksi kyllä muuta, että pakko olla tämä varmasti syynä. Että vaatimattomuus ehkä tietyllä tapaa myös juontajassa hehkuu tämä. Sä oot Tähän on kansan suosikki. kyllä ja helppo samaistua jollain tapaa kuitenkin, että kaikki voivat ehkä hieman kokea, että miltä tuntuu olla. No niin, hei! Tervetuloa. Hei, pikku somematsku. Aha, joo. No niin, hei! Hylje! Mitä me tehdään täällä? Hei, se on Ville Peltonen. Turpa kiinni. Moro Suomi ja Matti Hylje tässä, terve. Meillä on hyvin erikoislaatuinen ihminen täällä vieraanamme ja varmasti poliisin etsintä kuuluttamakin. Ainakin syytä olisi. Hei, siitä ei pitänyt puhua, Hylje. No, nyt puhutaan. Kerropa hieman itsestäsi, kuka olet ja Hei, mitä teet? se on Ville Peltonen, josta pitäisi puhua, eikä musta, joka on kansallissankari. Ei, kato, hei. Ville Peltonen, tiedät sä, No, hei. kaikkihan juhlat tietää on Ville Peltosen. käynnissä. Joo. Niin, Nyt. niin. Eli- Mitä sun kysymys? Sulla on joku kysymys. Eli sinulla on vuodesta 1995 jatkunut jonkinlainen joku juttu. Justiinsa Mikä näin, tämä on? justiinsa Kerropa näin. hieman No kameralle. MM95. Totta kai, Hylje, säkin muistat Suomen ensimmäinen Kyllä. jääkiekon maailmanmestaruus Joo, se oli. Klubenissa. Me lähdettiin poikien kanssa, me mietittiin, että hei, nyt lähdetään vetämään tuosta Suomenlahden yli. Otettiin tiketit laivalle suoraan Klubeniin sisään sinne piippuhyllylle, katsottiin siellä. Ja tiedätkö, mikä siellä tapahtui? No sä tiedät, Hylje, mitä siellä tapahtui. Mestaruus. Mestaruus. No, kyllä. Niin. No. Voitettiin jumalauta MM. Ja siellä on Timo Jutilat, Ville Peltoset siellä näin. Aivan. Ja jatkamme tästä sään ja uutisten pariin. Timo Jutila. Matti Hylje, sauna, 70 astetta. Takaisin studioon. Hei, Matti Hylje ja Moro Suomi tässä. Se vieraanamme on täällä hyvin erikoislaatuinen koiraeläin. Mikä sinun nimesi on? Hän ei kerro nimeä, haluaa olla salaperäinen, mutta veikkaamme, että nimi oli Pablo. Kenties. Mitä Pablo, mitä sinä teet vapaa-ajalla? Mieluiten. Onko mä kenties toisten koirien pyllyjen haistelu ja maistelu, syöminen ja nukkuminen? No niin, vaikeneminen on myöntymisen merkki. Matti Hylje tässä ja takapiha. -2 astetta. Joo. Takaisin studioon. Vuodesta 1995 ollut juontajana täällä Moro Suomi-ohjelmassa ja enpä olisi uskonut kyllä, että silloin kun aloitti, että tästä vielä tulisi jotain, mutta onhan tämä nyt aivan hieno juttu. Koulutukseltani olen rakennusmies, mutta en tiedä miten päädyin näihin juontajahommiin, mutta näin sitä on varmasti
jotkut ihmiset ovat huomanneet nämä minun lahjani ja ovat pyytäneet minua. Niinhän se pakko on olla. Vai mitä me? Keijo Leppänen. Niin just. Mä en ole itse kyllä huomannut näitä sun lahjoja vielä, mutta ehkä ne tulee esiin mullekin jossain. Siis mitä? Keijo, sähän sanoit silloin, että kun sä, muistatko, että siinä on reipas nuori mies, haluatko tulla juontajaksi Moro Suomi-ohjelmaan? Se oli silloin saunassa, joo. Siis oliko se, 24 vuotta sitten. siis oliko tämä nyt aivan leikkipuhe? Se oli totta, mutta alamäki alkoi siinä. Varmasti äänestetään. Ei hyljää. Lähteekö tää kaveri? Matti Hylje tässä ja nainen takaisin studioon. Uskomaton ammattina, vai mitä Keijo? Oikein joo vaan kateellinen. Niin, se itse halusi katsoa tähän, mutta sitä ei otettu siihen. Ei ollut tarpeeksi karismaattinen. Sille annettiin tehtäväksi palkata joku ja hän tietysti... Miten mä muuten päädyin sinne sun saunaan silloin? No se on se tarina, mitä sä et halua muistaa. En mä kyllä muistakaan siitä Et mitään, mutta... varmasti muista. No niin, Nyt joo. se on saatu tänne. Onks mun vuoro? No niin. Moro Suomi ja Matti Hylje tässä taas. Ja tänäänhän meillä on vieraana... Kukas sinä muuten oikeastaan olet? Kerropa hieman itsestäsi. Joo, siis mähän on lintupongari tuolta. Tämmöisessä valtion tämmöisessä Ei älä, mediatalo. liikuta nyt käsiä, kato kun se kuuluu. Ei älä raklaa sitä. Mediatalo. Valtion tämmöisessä mediatalon nimen ei mainosteta mediatalolla. Joo. Pongannut lintuja 19 vuotta. Aivan. Joo. Varmasti... Ei, älä raklaa sitä vitun mikrofonia siellä, kun se kuuluu tuohon lähetykseen se ääni. Pidä ne limaset näpit erossa mikistä. Kuuntele mitä sanois. Joo. Mä en ole koskenut siihen nyt. No, Sieltä tulee jo ohjeet tuottakaa. No niin, siellä varmasti yleisössä herää hirveästi kysymyksiä, mutta... Hei, anna tänne näin. Kato, kun mä laitan sen tohon noin nyt, noin. Ja laitetaan se tohon kiinni, niin älä koske siihen mikrofoniin nyt, kato, kun sieltä tulee niitä häiriöääniä tuohon lähetykseen. Pidä nää kädet tässä nää paikallaan. Sä hierot näitä vittu, niin sieltä kuuluu. Hannu. Päättistä sähköä ja kaikki saatana. Karpo. Siinä, niin päätössä noin. Karpohan oli vähän eri tekniikka. Hei, täällä on, ollaan suorassa lähetyksessä. Joo. Ja Ei, vittu. pidä näpit erossa siitä saatana. Vittu tää kottaras. Hei, mitä vittu sulla on siellä taas? Voit sä kattoo vähän? Tää saatana. Ei tästä tule yhtään mitään. Mistä sä oot Hyljettä saanut? Sinähän sen hommasit tänne, en minä oo Ai mitään. niin, sä näitä tulit vieraita. mukana tuolta Miten tää? Suomesta. Mua on pitänyt haastaa. Onko meillä tähän loppuun yleisökysymyksiä ja... Matti Hylje ja Vessa. Ja takaisin studioon. Mä oon tehnyt ennen Hyljettä pitkän uran tässä. Meillä oli silloin, oli 100 000 katsojaa, nyt on 3 milliä. Kyllä Hyljehän on niinku luonnonlahjakkuus, että näitä harvoin tulee. Näinhän se on. Sulla kesti se ura, sähän teit 1 päivän tätä ohjelmaa ja sitten No muut valittiin sit siihen. niin, Hylje tuli sieltä sitten oppipoikana ja otti heti isot saappaat. Oletko sä niinku tuottajana tässä vai? No mä oon täällä vähän niinku mentorina ja mä oon vähän neuvonut silleen että jos Hyljellä on jotain siinä, mutta harvoin tarvii. Ja mähän leikkisesti sanoin häntä Keijo Saniksi. Onks tää keke taas joku sun bongaus tää? Mitä helvettiä? Mä ajattelin Hylje, että mä otan nyt, niin tää on Paavola Pupista tää jätkä nyt. Okei, niin se on laatumeista. Mut hän on ihan ammattimies. Ei oo mikään liipalakaveri. Esiinnyn kasvattamana tänään. No niin, ja Matti Hylje ja Moro Suomi taas täällä taas kerran. Ja tänään meillä on vieraanamme, niin kukas siinä muuten olet? Voitko kertoa yleisölle, kuka olet? Jens Dickerson, markkinointijohtaja. Jens Dickerson, myyntijohtaja. Myyntijohtaja. Mitä myyntijohtaja tekee? Minua pitää kutsua markkinointijohtajaksi, koska olen siis markkinointijohtaja. Varmasti yleisössä heräsi kysymys, että kuinka paljon siellä kioskilla myydään jäätelöitä. Sanopas kassaneetinä, kuinka paljon teillä on Minä kesässä olen myyntiä? markkinointijohtaja. Okei Matti, nyt taisi olla aika hankala Mitä tässä nyt kävi?
Oliko tämä joku keke juttu taas? Tää oli varmaan Keijo, joku skeiden juttu tää nyt. Joo. Tässä kato vähän koetellaan tämmöstä. Tää oli vähän koetuskivi varmasti, että Keijo on vähän semmonen veijari, että se ajatteli, että nyt laitetaan semmonen mahdollisimman sekaisin oleva ihminen tänne. No Atti Hylje ja vaatekaappi takaisin studioon. No nyt se tuli jo. Sori. Joo, hei. Joo. Mä voin vetää alkuintron tähän, jos ei vielä käy, niin mä voin Älä soita se, kun mä nyt tekijä. Joo. Nyt eikö meillä on nyt... Eikö se hyvä meno tänään? Hyvä meno tänään. Hei, mä oon täällä tänään. Ei. Ai, on Repe täällä. Tervetuloa Moro Suomi. Matti Hylje ja Moro Suomi, terve taas täällä kerran. Ja kukas meillä nyt vieraana täällä tänään? Kerro hieman itsestäsi. Mä oon maailmankuulu Repe. Tiedätte kyllä, ootte nähnyt mut siellä. Mulla Ei, on kukaan ei ole kuullut, en varsinkaan maailmankiertoa. Hei, mulla on maailmankiertoa. Huomenna kannattaa check it out. Tallinna huomenna. Sitten Stokis. Sitten lähdetään Berliiniin, pojat. Eli maailman kiertue ja aloittaa Tallinnasta. Minkälaista musiikkia soitat? Voitko heittää hieman sämplejä siitä? Hei, sä Norppa, hei, sä tiedät kyllä. Kyllä sä tiedät, miksi sä kysyt tällaisia kysymyksiä. Kyllä kaikki tuntee, mä tiedätte mitä mä soitan. Mä soitan tämmöstä niinku, let's go! No minä en ole sinusta kuullut kertaakaan, niin haluan sen takia tietää. Niin. Älä pistä ittees muitten yläpuolelle, hei, se on tosi noloa. Matti Hylje ja Koiran Peti. Takaisin studioon. Ei tuopas Keijo tänne, kaikki haluu nähdä sut. Ihan Keijo Leppänen tosiaan. Joo. Niin, kyllä. Ennen Hyljettä olin tässä ja... No kyllä mä suttiin ja hän on mulle kerran. Joo, ei mut katsoja. Niin, kerro kameralla. No, mä oon pitkän linjan ammattilainen ja TV-kameroiden edessä toiminut erinäisissä tehtävissä, että säätietoja ja tämmöstä, mihin nyt on tarvittu sitten. Että, Aivan, joo. miten sä Hylje? Ei. Vähän ollut ihan kiva. Tää on ollut ihan kiva. Mä oon vähän ehkä huolissaan näistä, kun meillä on nyt kuitenkin 3 miljoonaa katsojaa Pistä johonkin siihen. joka aamu ja paitsi sunnuntaisin, silloin me ollaan kirkossa kaikki. Mutta mä mietin tätä tasoa, että onko tää nyt tarpeeksi korkea. Pitäisikö meidän ehkä, toi äskeinen oli kyllä aika huono kyllä. Nostaa tasolle. Niin ja nythän se ei nouse, kun sä istut siinä Oot sä vieressä. miettinyt Hyljeä, että niinku, voisit sä itse niinku tehdä Ai niin, jos mä sen? haastattelisin itseäni. Ei mä... Moro Suomi ja Matti Hylje tässä taas. Ja nyt meillä on näyttelijä vieraanamme. Kerro nimi ja olet kuulemma näytellyt jossain sarjassa. Joo, Jasper Tsäkkönen, joo. Jasper Tsäkkönen, mikä oli tuo... No on Sarja. Varmaan kaikki muut tuntee, mutta paitsi sinä vitu Hyljessä. No, minä yritän katsoa sinun naamasi, mutta en kyllä tunnista. Mutta suuri yleisö varmaan sinut tuntee jostain. Kerro missä. No, mä oon esiintynyt Jenkeissä Renni Harlinin ohjaamana. Muitakin ihan siis kansainvälisiä huipputuotantoja. Nyt on Suomen suosituimmassa sarjassa kiipeämään haltitunturille kiivetään vittu. Eikö tämä ollutkaan uusi Bachelor, missä sinä esiinnyt? Lähdetään miettimään sitä sun seuraa-elämää sit tarkemmin, mutta niinku... Eiköhän tässä rupea olemaan. Hei, laittakaa shekki tilille, niin mä lähden takas Espooseen. Enää laita mitään sille. Tää oli Matti sun paras haastattelu. Tää oli tuntunut. Tää oli tosi, kovasti tosi ammattimies oli tällä kertaa. Oho. Hakemassa. Ehkä mun pitäisi alkaa tekemään tämmöistä vakavaa henkisempää sit kuitenkin. Tää oli Ehkä tosi, vähän mikä niin. tää oli? Tää oli joku Raskaanius. En mä muista sitä nimeä. Muistatko sen nimen?